Hei taas. Meillä on muutamissa tapauksissa näkynyt semmoista, että ei oikein olla ihan sinut välttämättä näiden työkalujen kanssa, mitä me käytetään ohjelmointiin, niin nyt sen sijaan, että käytäis miten ohjelmakoodi niin kun rakennetaan, niin käydään muutama tämmöinen vinkki tai demo siitä, että miten näitä työkaluja, joilla me sitä koodia tehdään, niin miten niitä käytetään ja miten niitä ehkä kannattaa käyttää. Ja yksi asia, mikä on semmoinen, mitä ei olla paljon tehty, niin näytetty, miten me voidaan hanskata monia eri koodeja ja projekteja tässä niin kuin yhtä aikaa. Ja miten, se, miten sitä voi hyödyntää esimerkiksi näissä ohjelmointitehtävissä. Ja yleensä se on siten, että tehdään jokaista ohjelmointitehtävää kohti omaa projekti. Ja projektin tekeminen pitäisi olla näytetty jo siellä työkaluvideossa aikaisemmin, mutta siltä varalta, että sitä ei ole katsottu tai ei muisteta, niin pikainen kertaus. Eli CodeBlocksissa lähdetään täältä File-valikosta New Project. Ja tässä tulee valintaa, että mitä kaikkia halutaan mahdollisesti tehdä. Ja se, millä me tehdään nämä, niin on tuo Console Application. Valitaan se ja Go. Valitaan kieliksi C. Ja nyt tehdään projektille joku nimi. Tämä voi olla vaikka se ohjelmointitehtävän nimi tai numero, että pysyy itse kärryllä missä ollaan menossa. Mä nyt pistän esimerkin vuoksi vaikka, että teht yksi. Folder to create project in. Tämä mä nyt teen tätä demoa varten vielä tuostakin tänne demot puolelle. Otetaan projekti demo ja valitaan sinne. Nyt tuosta kun katsotaan, niin siellä on Project Title Folder to Create Project In ja sitten Project File Name ja Resulting File Name. Eli tuo tavallaan, tuo viimeinen kasaa kaikki nämä aikaisemmat yhteen. Painetaan textiä. Äh, ei tarvi olla molemmat näistä nyt meillä niin kun valittuna, mutta kumpaa nyt haluaakaan käyttää, sillä ei ole hirveä väliä. Aletaan olla tuossa tuo debug, ja varmistetaan että tuossa on tuo ccc compiler valittuna. Finish. Ja nyt nähdään, että tänne vasemmalle puolelle, otetaan tässä vähän isommalle, niin, niin tuli nyt tämä workspacein alle sen projektin, niminen, mikä me annettiin tehtävä ykkönen. Projekti, jonka alla on Sources-kansio, jossa on mainsee, jota tupla klikkaamalla me saadaan tähän koodia näkyviä. se antaa sinne tuommoisen esimerkkikoodin. Mutta mäpä nyt teen tässä toisen näköisen koodin ihan opetustarkoituksissa. Tallennetaan ton näköinen. Voidaan mennä kääntää ja katsoa, mitä se tekeekin. Tulostaa muutamia lukukertaa jotakin. Sillä nyt ei ole sinänsä väliä, mitä se tekee. Mutta tehdäänpäs tähän nytten, koska kyseessä oli, että miten me voidaan hallita useita niin tehtäviä ja koodeja ja projekteja yhtä aikaa, niin tehdään tähän toinen tähän samaan workspaceen. Otetaan taas File, New Project. Ja tehdään tämä sama, sama homma uudestaan, mutta annetaan nyt te joku uusi nimi, Teht kakkonen vaikka. Ja tämä nyt menee, muistaa tuo, mihin äsken valittiin sen, niin tämä menee nyt samaan tämän pohjahakemiston alle, mutta se tekee sinne oman alihakemiston alikansion tätä uutta projektia varten muuten tasan samat asetukset. Ja nyt täältä vasemmasta reunasta huomataan, että täällä on nyt kaksi kertaa tämmöinen projekti puunhaara. Tehtävä ykkönen ja tehtävä kakkonen. Tehtävä kakkonen on poldattuna. Se on nyt se aktiivinen projekti, mikä siellä on, mutta tämä koodi, mikä tässä nyt vielä näkyy, on sen tehtävä ykkösprojektin koodi. Ja miten se saadaan erotettua, niin Tuplaklikataan tästä tehtävä kakkosen mainseesta, niin nähdään, että mitä siellä nyt on. Siellä on taas tämä perustemplettikoodi. Ja tehänpä siihen nyt sitten joku toinen, toisen näköinen ohjelma. Äh, tallennetaan tuoki, käännetään ja ajetaan. Periaatteessa vähän samantyyppinen ohjelma, mutta siinä missä tuo ykkönen tekee kertolaskuja, niin tämä tekee jakolaskuja ja vähän vähemmän. No katsotaanpa tuosta vielä tuo ö, projektien välillä vaihtaminen. Nyt kun meillä on tämä tehtävä kakkonen tässä aktiivisena, käännetään, ajetaan, niin se suorittaa tämän tehtävä kaksi projektin ö, koodin käännetyn tiedoston, ajattavan tiedoston. Mutta, mutta jos me halutaan, niin kuin, että vaihdellaan vaikka tehtävien välillä ja käydään nyt täältä valittemassa että okei, luku D ja tehdään tämä kertolaskuohjelma. Sanotaan vaikka, että tuosta pitäisi vaihtaa, että tämä on niin viitosen sijasta ysi. Tallennetaan, käännetään, ajetaan, mitä ihmettä se puhuu taas jakolaskuista. Ja tämä nyt johtuu siitä, että meillä oli tuo tehtävä kakkonen, eli projekti kakkonen aktiivisena, mutta jos me halutaankin kääntää ja ajaa tuo ykkösprojektin koodi, meidän pitää klikata tuosta oikealla hiirenkorvalla tai väärällä hiirenkorvalla ja valita Activate Project. Käännetään, ajetaan, Puhutaan kertolaskusta nyt. Eli tällä tavalla me voidaan hallita niin kuin, voidaan hallita samassa näkymässä useita eri tehtäviä, jotka sitten kuitenkin näkyy täällä tiedostohallinnassa teidän konnella, siististi omissa kansiossaan, ja siksi kannattaa niin kuin tehdä aina uusi projekti, kun aloitatte uutta tehtävää. Kotitehtävässä voi ehkä ajatella, että se on yksi isompi projekti, jota jatketaan vaan, mutta nämä ohjelmointitehtävät ainakin niin kuin kannattaa tehdä sille, että hei, tässä nyt tehdään yksi projekti per tehtävä. Ja nyt, mitä tästä voidaan vielä niin kuin ottaa ja katsoa, niin on se, että jos teette esimerkiksi niitä kotitehtäviä tällä, niin okei, tämä tehtävä m, projekti, sen voi sitten käydä katsomassa sieltä ö, tiedostohallinnon kautta. Nyt Nyt katsotaan täältä, mikä tämä resurssienhallinta, file manager, niin tänne projektidemon alle on tullut nyt tehtävä yksi, tehtävä kaksi hakemistot. Ja kun täältä otettiin nyt tuo tehtävä kakkonen tästä, niin klikataan, niin täällä on ensinnäkin kaksi hakemistoa, bin ja op, ja sitten on main C ja tehtävä 2.cbp. Tämä main C on nyt se, missä se teidän koodi on ja mikä teidän pitää palauttaa. Nämä loput voi jäädä teidän koneelle. Tehtävä 2.cbpstä me ei saa mitään irti. Ja jos katsotaan tältä bin, niin täällä on nyt tämä debug-valikko, jossa on sitten teht 2exe eli se suoritettava ohjelma. Tätäkään teidän ei tarvitse palauttaa, koska aina jos palautatte sen lähdekodin, eli sen .c-päätteisen tiedoston, niin sillä, siitä me saa aina tehtyä se toteutettava tiedostomuoto, mutta toisinpäin se ei onnistu. Main.c tai yleensäkin se c-tiedosto, niin se on se, mikä pitää palauttaa. Ei, ei näitä projektitiedostoja. muutamia niksejä lisää sitten, niin jos katsotaan vaikka tästä, niin mä oon tietoisesti tehnyt nämä aika karseen näköisiksi nämä lähdekoodit, koska monilla tuntuu olevan äh, hankaluuksia hankaluksia sen koodin sisennysten ja visuaalisen ilmeen kanssa silleen, että sitä olisi helppo hahmottaa itse ja lukea ja pysyä silleen niin kuin myös perillä siitä, että missä kohdassa ollaan. Esimerkiksi jos tämä rivi on tässä, niin onko se toistorakenteen sisällä ulkona, valintarakenteen sisällä lohkossa tai näin. Ja kannattaa tietenkin oppia tekemään niin kuin siistiä koodia alun perin ja systemaattisesti aina kun aloittaa lohkon, niin tehdä sisennyksiä saman verran ja sitten kun lopettaa lohkon, niin ottaa sitä sisennystä takaisin samaan verran. Mutta jos nyt jostain syystä sattuu olemaan, että aina se ei ole ihan onnistunut, ei se kaikilla meistä niin kuin, tokikaan aina ole automaatti. Itseni mukaan lukien en minä aina kirjoita systemaattista ja siistiä koodia, vaikka pitäisi. Mutta meillä on työkaluja siihen, että jos meille tulee vaikka toisen kirjoittamaa koodia tai jos on itse jotakin vanhaa koodia kirjoittanut ja haluaa sen niin kuin, siistimmäksi ja miettiä, että mitähän tässä tapahtuu, niin me voidaan valita tämä koko koodi ja ottaa täällä plugins-valikossa oleva source code formatter a -style. Klikataan siitä ja kone hoitaa sen sisennykset ja kaikkien aaltosulkujen pistämisen oikeaan paikkaa ja näin. Tästä voi olla monesti hyötyä, jos niin kun koodi, jonka saa kätteensä, on vähän sekavaa, oli se sitten itse tai jonkun toisen tekemään, niin voi vaan ajaa sisennysautomaatin, niin sitten voipi siitä päästä paremmin kahtomaan, että okei, okay, tuo printtilause kuuluu tuon forin sisään, mutta ei tuon ifin sisään, ja tuo break on tuolla, ja näin eteenpäin. Eka jutulle sama homma. Tämä voi tietenkin ottaa vaikka vaan vähän pienemmässä mittakaavassa, jos me valitaan tuosta vaikka osaa ja source code formatter, niin se teki nyt tuon valitu osa, mutta tietenkin me voidaan valita aina vaan koko homma ja näpsäyttää tuo plugini ajo tuohon ja saada sitten siistit koodit koko hommasta. Jos omasta mielestä tuo automaatti niin pistää avaavat sulut ja lopettavat sulut jotenkin muuten tälleen väärin paikkoihin, No ei ne väärissä paikoissa sinänsä ole, mutta jos ei tykkää itse siitä, että ne on tuolla, vaan ne olisi vaikka tuossa mieluummin tuossa seuraava niin seuraavan rivin alussa tai jotenkin näin. Niin täältä settingsseistä editor ja täältä valittee täällä ihan viimeisen source formatter style, niin tässä on eri vaihtoehtoja, että miten nuo avaavat sulut, sisennykset, lopettavat sulut, miten nämä järjestellään ja Täällä on eri vaihtoehtoja. Täältä voi valita semmoisen, mikä miellyttää omaa silmää ja valita OK, niin sitten se tekee sen perusteella nuo sulkeiden paikat ja sisennykset. Sitten vielä yksi asia, mikä on ehkä semmoinen, mitä voi myös hyödyntää joissakin tapauksissa, on se, että meidän ei tarvitse käyttää välttämättä tuota codeblocksia tai IDEtä mitään siihen, että miten me saadaan siitä koodista semmoinen ajettava versio, eli mikä sitten kääntää. Voi kirjoittaa vaikka jollakin notepadilla ja kääntää komentoriville se ohjelma, kunhan siellä on se GCC-kääntäjä asennettuna ja kaikki polut ja nämä on oikein. Ja nyt jos otetaan tuosta vaikka tuo ensimmäinen tehtävä ykkönen, ja täällä on nyt tämä kohta, missä on tuo main C, niin me voidaan tähän kirjoittaa käännöskomento, eli GCC. Ja tälle voi nyt antaa useampiakin valitsimia, jotka vähän niin ottaa huomioon eri asioita, mitä esimerkiksi tuolla CodeBlocksin puolella tehdään asetuksista ja näin, mutta me voidaan tähän ottaa ja sanoa, että käytetään C-standardia, C99 tässä käännöksessä. Warnings pistetään kaikki päälle. Ja sitten linkitetään matikkakirjastot. Ja sanotaan, että outputtiin, eli mikä tulee olemaan sen ajettavan ohjelman nimi, niin sanotaan vaikka nyt, että se on ohjelma.exe. Executable Windows tykkää, että se on tuommoisessa Exe-muodossa. Muilla järjestelmillä se on jotakin muuta. Ja sitten lopuksi tänne annetaan se äh, lähdekooditiedoston nimi, joka me halutaan kääntää, eli main.c. Enteriä. Ja jos mitään ei tapahdu, niin se on hyvä merkki. Katsotaan taas dirillä, niin nyt tuonne on ilmestynyt tuo ohjelma.exe-tiedosto, joka on hirviä iso verrattuna tuohon tekstitiedostoon tai C-lähdekooditiedostoon. Ja nyt me voidaan ajaa tuo, tuo, tuo ohjelma.exe. Ja se tekee tuon kertolaskuohjelman nyt. Meidän ei tarvitse muuta kuin kirjoittaa tosiaan se suoritettava ohjelmatiedoston nimi. Silloin se käynnistyy. Tuo on esimerkiksi, jos on ongelmia saada joku ID:n, joku code tai muun niin kuin, asetukset toimimaan sille, että se tämä koodia voisi kääntää suoraan sieltä tai jos on joku muu outo tilanne, että ei ole vaikka... Tai jos vaikka tykkää vain kirjoittaa jollakin muulla editorilla kuin CodeBloxilla, niin tuolla voi aina sitten kääntää ja tehdä nuo ajaa ja testata, että onko tässä kaikki kunnossa. Tämmöisiä muutamia pikkuvinkkejä ihan tähän koodin tekemiseen, kääntämiseen, ajamiseen, muotoiluun. Ehkä palautuksia silmällä pitäen myös, että mistä nuo tiedostot löytyy ja miten niin kuin se projektin tavallaan asetukset vaikuttaa siihen, mihin nuo, mihin nuo menneen nuo käännetyt tiedostot ja lähdekooditiedostot. Myöhemmin näistä voi olla hyötyä, jos pitää esimerkiksi omalla koneella tehdä joku ohjelma, joka vaikka lukee tai kirjoittaa tekstitiedostoa, niin se tiedosto pitää olla sitten siinä samassa paikassa, missä tuo ajettava tiedosto on, eli se EXE-päätteinen juttu. Tämmöistä tällä kertaa.